No niin, tervetuloa taas tänne ultimaattiselle värkkäyspajalle. Nyt jatketaan taas tätä jarrupenkin rakentamista ja seuraavaksi mä jo alkaa tekemään niitä käämejä tähän tango ympärille. Niin siitä tulee sitten ne 8 sähkömagneettia, jotka tekee sen jarrutusvoima. Mä oon ostanut tällaista kohtuujytyä kuparilankaa IP:stä 1,6 millistä. Mulla on 2 rullaa tätä. Niistä pitäisi saada tehtyä 2 tankoon molempiin päihin käämit. Silloin kun mä tilasin tämän langan, niin mä jotenkin kuvittelin, että se on ohuempaa. Tai näyttää paljon paksummalta, mitä mä ootin. Tää saattaa olla ehkä turhankin paksua. Aivan hirvittävän jäykkää taitella. Eli tästä nyt ei saa kovin montaa sataa kierrosta tuohon. Mutta siinä on sitten ainakin se mahdollisuus, että jos se jarruvoima ei riitä 10 amperilla, niin tämmöisellä langalla pystyy ajamaan vaikka 50 amperia siitä läpi, niin silloin pitäisi jo tulla sitä jarruvoimaa. Kysymys on kyllä sitten, että mistä mä saan sellaisen virta lähteä. Mutta katsotaan. Ja tässä näette nyt uusimman virityksen, eli tämä on Käämintälaite Pro 9000. Eli tässä on tämä kuparilanka on tässä näin telineessä. Sitten siinä on tuollainen ohojuri. Ja sitten tuo lankakerä pyörii tässä. Sitten se lanka vietään tuosta ja tämä sorvi sitten käärii sen tuohon. Ja sitten mä itse ohojaan sitä tästä, että se menee sopivasti siihen. Sitten mä kehittelin tähän tämmöisen patentin, että täällä välissä on tämmöinen kumilevy, niin tämä jarruttaa tätä kellaa sopivasti sillä, että se lanka pysyy kirjellä. Kun mä ajattelin, että siinä saattaa herkästi käydä niin, että sitten käämistä tulee liian löysä ja sitten se lähtee purkautumaan. Niin tämän pitäisi estää se. Eli tämä pyörii aika nihkiästi tämä kela. Se pitää vaan asettaa sopivaksi se kirjaus, että se ei ole liian tiukka, että se ei vejää tätä irti tästä. No niin, eikä siinä sitten muuta kuin testaamaan, miten tämä viritys toimii. Joo, eli tuo langanpää on tuolla tuommoisessa reijässä. No sorvi on hittaamalla vaihteella 125 kierrosta minuutissa. Ai että toimii hyvin. Ai. Nyt pitää vaan muistaa laskea nämä kierrokset. Eli tässä on nyt 33 kierrosta ja sitten mä oon mitoittanut nämä sille, että yhteen käämiin tulee 210 kierrosta. En tiedä onko lähelläkään sopiva, mutta pitäisi olla ainakin jonkinlainen lähtöarvo. Eli nyt tähän yhteen kerrokseen menee sen 33, niin vielä loput. Joo, siinä olisi aika lailla 210 kierrosta, plus miinus 10. Ja eihän se kovin täydellisesti mennyt, että siihen lähti tulemaan semmoista epätasaisuutta, kun eihän se mene, kun vaan se yhden kerroksen verran menee tasaisesti, ja sen jälkeen siinä on pakko tulla johonkin kohti joku sivuheitto, ja se sitten kertautuu se heitto, ja tuossa on nyt tuommoista syrttyä, mutta kyllä tämä on silti varmasti parempi, mitä käsiin käämitty. Eikä pitäisi olla löysä. Sitten tämä alkoi pettää tämä 3D-tulostettu pääty tuossa, niin piti laittaa tuo pylkkä avuksi tuohon. Pitää tämä tehdä jostain metallista tämä levy. Sitten laitetaan teippiä ja
irrotettaisiin ja toivotaan, että se ei rämähti auki siitä. Mä tilasin tämmöistä oikeanlaista käämiteippiä. Eli tämä on tarkoitettu tällaisten käämien suojaamiseen. Kiinasta tietenkin. Joo, no eipä lähde ainakaan vetämällä tämä täältä. Joo, eli sehän meni, sanoisinko miksi. Hakkasin tätä keppiä vasten, niin sehän lähti purkautun tuolle. Joo, lähes hyvä. Joo, eli tämän pitäisi olla 60 milliä pitkä. Se on melkein 8 senttiä. Elikkä ei tullut mitään tästä. Pitää parannella menetelmää. Nyt on kyllä pakko kokeilla autoakulla, että toimiko tämä edes. Tuleeko sitten magneetti. Elikkä tämä vastus on 1,2 ohmia. Tänässä piikkeessä itsessään on 1. Melkein 1. Elikkä tämän käämin vastus on ehkä joku 0,2 ohmia. Eli jos mä kytken tämän tuohon autoakkuun, niin siitä menee 60 ampeeria. Eli aika paljon ei kerkeäkö käyttää vaan, ettei kerää. Tuossa mä en hoksannut, että niistä akkukaapeleista tulee siihen lisää vastusta. Ja sitten se mun akku on semmonen vanha, mikä oli seissyt 2 vuotta. Niin mä veikkaan, että siitä menee oikeasti joku 20-30 ampeeria. Katsotaanpa mitä tässä käy. Oho, kyllä se nykäsi. Kattoko. On tässä tämmönen viritetty kampiakseli, joka on mennyt poikki. Joo, kyllä se aika vahva on. No niin, nyt mä oon parannellut tätä viritystä muutamalla eri tavalla. Eli mulla on nyt tässä tämmönen margariinipurkista tämmönen muovi tossa, minkä pitäisi helpottaa sitä irrotusta. Sitten mä otin tällaista kalastussiimaa, kun mä oon joskus pienempänä kalastanut, mutta sitten mä totesin, että se on kusetusta, kun koskaan ei saa mitään, mutta tähän tämä siima käy hyvin. Mä oon teippaillut tänne kummastakin päästä 5 tollasta siimaa, niin sitten kun se käämi on valmis, niin mä voin solomia nämä siimat siihen ympärille, niin se ei pitäisi purkautua. Ja sitten lisäksi mä laitan vielä epoksiliimaa siihen päälle, niin ei varmasti pitäisi lähteä mihinkään. Ja sitten mä tein tämän päätylevyn metallista, niin se ei pääse taipumaan. Tuossa tuo lankarullan pidike alkoi sitten pikkuhiljaa taipumaan ja se olikin huono idea se kumilevy siellä välissä. Se oli aivan liian tiukka pyörittää tuo lankarulla, mutta eihän sitä voinut tajuta, kun ei itse vetänyt tuota lankaa siinä. Ja kyllähän tuo sorvi sitä veti siitä väkisi. Mä otin sitten pois sen kumilevy ja sitten se sai paljon paremmin pyörimään tuon kelaa. Eikä se enää taivuttanut tuota pidikettä. Tuo epoksi oli myös tosi hyvä idea. Ei siinä ole oikeastaan mitään toivoa, että tuo käämi pysyisi kasassa ilman mitään liimaa. No niin, nyt olisi tämä käämi käämitty ja näyttäisi ihan hyvältä. Nämä siimat on kyllä yhtä tyhjien kanssa, kun ei näitä saa solomittua kirjelle. Pitäisi olla paksumpaa lankaa. Tai jotenkin eri tavalla pitäisi kiertää se tuosta ympäri, mutta mä en oikein keksi, että miten muuta se saisi. Mutta eiköhän se tällä epoksilla pysy ja sitten vielä se teippi päällä. Sitten onkin totuuden hetki, että lähteekö tämä irti tästä. Tämä ei edelleenkään vaikuta kovin lupaavalta. Voi voi, milläköhän se saisi suostuteltua. No niin, joku puoli tuntia sahasista.
muovia tuolta ja lopulta lähti. Eli ei se toimi se muovirulla kyllä nyt ollenkaan. En tiedä sitten, jos tekisi metallista se keskiö, niin juuttuisiko se sekin kiinni. Mahdollisesti tähän voisi keksiä jonkun semmoisen 3D-tulostetun keskiön, minkä pystyy purkamaan osiksi tältä sisältä. Pitää ehkä kehitellä semmoinen. Joo, eli käämintälaitteen kehittely on jatkunut ja nyt mulla on tässä versio 4 ja tässä on versio 3 ja mä keksin semmoisen, että tämä on niinku jaettu 5 osaan tuo tämä keskiö, niin se sitten nää taipuu, niin se mahtuu tulemaan pois sieltä ja sitten tänne sisään laitetaan kartiotappi, niin se tappi estää, että nää ei painu kassaan silloin kun käämitään. Ja aluksi mä tein puusta sen kartio, yritin säästää aikaa ja sehän ei toiminut. Ne käämit menee niin tiukka, että mä painu siihen puuhun. Ja siitä tuli pikkusen, tuli 0,5 milliä liian ohut siitä. 0,5 milliä liian pieni tuli siitä keskireijästä, niin nyt mä joudun tuota yhtä tankoa sorvaamaan ohuemmaksi. Mutta nyt tässä nelosversiossa mulla on terästappi tulla sisällä, niin siinäkin meni se yli tunti tehdä se pelkkä tappi. Tämän pitäisi olla nyt aivan viimeisen päällä. Tuolla on se teräskartio. Otetaan 10 mm pultti. Tässä on 8 mm läpireikä, niin tällä pultilla pystyy hakkaamaan siihen kartion päähän. Muu se lähti siltä. Näin lähti nätiisti käämään. Tästä tuli paras. Harmi kun mikään ei voi ikinä onnistua ekalla. Nämä ensimmäiset 2 on aika paskoja, mutta kyllä näistäkin silti jotakin saa. No niin, ja sitten mä haluan varmistaa, että nämä käämit vaan missään tapauksessa pääse kärsimään. Kun tää kuparillankaan ei ole mitään halapaa tavaraa. Mahdollisesti, jos näitä ei ole kunnolla suojattu, niin jos nämä pääsee värisemään nämä käämit, niin ne saattaa hinkata sen eristeen puhki. Ja sitten mennä oikosluku. Nyt mä oon jo osittain epoksonut nämä, niin näin ainakaan pääse purkautuu. Mutta mä dippaan nämä vielä tämmöisessä Piltemon veneen lakassa. Niin onpahan näki kunnolla suojattu sitten. Tällä sisällä on tämmönen paperi tai kartonki. Pitää ottaa näistä muista vielä tämä teippi pois. Tässä olikin keksintöpajan tämänkertainen jakso. Kiitoksia paljon katsomisesta. Seuraavalla kerralla mä kassaan nuo 2 sähkömagneettia ja testaa, että jarruttaako tuo yhtä. Ja sitten mä rakentaa siihen kehikkoa, että sitä voi kokeilla pyörittää sillä mopolla. Täältä tähän ja ensi kertaan.